Heipä hei. Terkkuja täältä iltalenkiltä / pikkupunttikselta. Tuolla on takanapäin semmonen ulkopunttisali. Niin. Käynyt siellä. Kävellyt tästä tonne taakse. Sitten takaisin. Mutta niin. Semmonen taas kertaso-opintojen äiti, että älkää antako periksi. Että tsempakkaa vaikka itteen, jos ei ketään muu tsemppaamassa. Sitten toinen semmonen, että niinku tunteista, että tosi monihan sanoo, että tuntui miltä tuntui, niin kyllä se on periaatteessa ihan oikein. Kyllähän täällä elääkin pitää, vaikka tuntuisi miltä. Mutta että ota huomioon ne tunteesi. Että niinku, jos susta tuolla punttiksella tuli mieleen semmonen, että jos susta tuntuu, että ei jaksa, että tekee mieli vaan maata, niin makkaa. Ei sun tarvii muita kuunnella, niin, jos et sä halua. Sun tunteet on tärkeä. Mutta semmosia terveisiä. Täällä ite on, niin kuin sanottua, niin hieno vesla. Mutta ei siinä. Niin kuin sanottu, niin täällä iltalenkillä ihmettelemässä ja ihailemassa luontoa ja elämää. Kaikkea maa ja taivaan väliltä. Vähän hassuttelemassakin ehkä. Ja. Näin. Mutta semmoista. Heippa. Autoja huristaa ohi. Ilmassa leijuu kiva syksyinen tuoksu. Pikkasen niinku pirteän kostea.